jos aloitettaisiin ihan alusta, että jos voisit vähän kertoa, että millaisilla ajatuksilla Freiliä perustettiin silloin alun perin pariket vuotta sitten? Tämä on kyllä aika perustavanlaatua oleva kysymys, mutta se lähti ihan semmoisesta nuoruuden innosta. Silloin sen inttikaverin kanssa tutustui ja hän teki musiikkia myöskin ja kumpikin tykättiin tämmöistä jenkkirokista, sitä semmoista post-grunge-meininkiä, mitä silloin vuosituhannen alussa oli. Ja tavoitteena oli tehdä tosi niin kuin laadukasta, hyvää rockimusiikkia. Oikeastaan siinä se, tuon paremmin pystyisi sitä ehkä tässä kohtaa edes kuvaamaan. Jos nyt vielä vähän niin kuin katsoo niin kuin taaksepäin, niin mitä ehkä kuvailisit siitä niitä ekoja vuosia, vaikka sinne 2006 ilmestyneeseen Pieces of Silenceen ja levyaikoihin asti? Joo, no tietysti siinä opeteltiin sitä hommaa. Tietysti kaikki oli soittanut jo erinäköisessä kokoonpanossa siihen mennessä, mutta ehkä se oli semmoinen ensimmäinen niin kuin projekti, missä niin kuin haluttiin ammattimaisesti tehdä sitä juttuja, ja itsellekin oli tosi kovat tavoitteet musiikin suhteen, ihan uraa halusin siitä. Ja tietysti tehtiin paljon demoja, opeteltiin studiotyöskentelyä ja hommattiin koko ajan parempia kamppeita siihen ja silleen niin kuin kehittyä haluttiin siinä. Ja tietysti ruvettiin keikkailemaankin sitten myöskin aika nopeasti bändin perustamisen jälkeen. No sitten oli tietysti, kun englanninkielistä musaa tehtiin, niin oli myöskin se, että haluttiin niin kuin ulkomaillekin mennä, ja silloin tuli jonkin verran ulkomaillakin soitettua. Että ollaanko me nyt 6 maassa käyty sitten soittamassa jotenkin festareita ja klubikeikkoja ja sen sellaisia. Mitkä seikat silloin sitten johti siihen lopulliseen pillien laittamiseen pussiin, että sinkkui tuli kuitenkin vielä 2012 ja 2013? No siihen mennessä meillä oli niin kuin hyvät yhteistyökumppanit ja managementit ja promoottorit oli niin kuin siihen aikaan. Ja silleen ihan oltiin jo sillä tavalla päästy tietyllä tavalla nosteeseen, että oltiin radiohaastiksissa ja niin kuin biisit soi jonkin verran myöskin radioissa ja oli kaikennäköisiä TV-esiintymisiä. Mutta sitten jotenkin siinä ehkä sitten niin kuin se eka levy tuli, ja sitten se toista levyä ruvettiin niin kuin tekemään, niin siinä jollakin lailla ei vaan sitten ehkä ollut se yhteistyöporukka. Niin kuin, meillä ei ehkä ollut semmoista ihan samaa visioa siitä. Ja toisaalta tuli vähän tämä rockin lamakin, niin kuin on puhuttu, niin sitten osittain sitten vähän se vähän niin kuin lössähti sitten, ja henkilökohtaisesti mulla meni paljon niin kuin intohimo loppuun sitten siitä, että ehkä semmoista jonkinlaista epäkypsyyttä myöskin silloin, että sitten totesi, että no ei, tehdään nyt jotakin muuta välillä. Missä kohtaa sitten ajatus paluusta tuli, että miten tämä kaikki niin kuin käytännössä meni? Mennään kesään 2000, joo eli Jeesa, 21. Taisi olla 21, joo, kyllä. Joo. Ja en tiedä, se musa on ollut semmoinen tietyllä tavalla niin kuin niitä juttuja, missä on oikeasti kokenut, että on ihan oikeasti ihan hyvä. Ja sitten on jonkinlaisia muita pienempiä projektiyrityksiä ollut, mutta tuli vaan jotenkin semmoinen olo, että vielä kun ikääkin on tässä tullut itse kullekin, niin että kyllä niin kuin tämä kortti pitää vielä jotenkin katsoa. Vaikka ne tavoitteet ehkä ei olisikaan enää niin suureellisia, mitä silloin aiemmin, mutta siis silleen tehdä ammattimaisesti hyvää musaa, päästä soittaa hyviä keikkoja ja tehdä niin kuin laadukkaasti niitä musatuotoksia, niin se jotenkin vaan olin ehkä päässyt prosessoimaan itseäni riittävän pitkälle. Ja silloin taisin laittaa WhatsApp-ryhmän pystyyn Freili Raato ja pistin, että osaatteko te apinat vielä soittaa. Jotenkin näin se taas mennä. Kyllä, kyllä. Joo. Ja tosiaan siinä vaiheessahan, kun bändi silloin aikaisemmin laittoi pillit pussiin, niin biisejä jäi aika paljon, jota ei koskaan sit julkaistu.
Ja tota, se oli myös aika hyvä motivaatio sit jatkaa. Miten te olette nyt sit niin kuin valmistellut tätä tulevaa levyä, että miten te olette niin kuin, miten paljon kirjoittanut uutta musiikkia ja miten paljon sitten taas tuonut niitä vanhoja biisejä takaisin? Pääosin niin kuin toi nyt toukokuussa tuleva levy niin pitää sisällään sitä niin kuin julkaisematonta vanhempaa materiaalia, että kyllä me tietysti katsottiin, että ollaan niin kuin, halutaan kuitenkin olla silleen niin kuin freesiä niin kuin musaa tarjota, niin katsottiin vähän ehkä tuotannollisia juttuja uudestaan, mutta on myös muutamia uusia kappaleita tehty tuohon levylle. Ja ehkä tämä on meille nyt silleen, me ollaan aika paljon ruvettu nyt vielä uutta musaa sitten tekemään, että me niin kuin ehkä, totta kai että tästä halutaan niin kuin ottaa kaikki ilo irti, mutta niin kuin tavoitteena olisi niin kuin, sitten lähteä jossakin kohtaa sitten taas uutta musaa duunaamaan, että on biisejä tosi paljon jo olemassa sitten sitä seuraavallekin levyä ajatellen. Haluaisitko antaa jonkun esimerkin näistä uusista biiseistä, että mitä tuolle toukokuussa ilmestyvälle levylle on tulossa, että vähän kertoo sitä taustatarinaa, että miten olette kirjoittanut uutta? Itse asiassa semmoisen voisin tuossa mainita niistä vanhoista biiseistä vielä, että kun mä katsoin niitä lyriikoita, mitä oli aikanaan sulle tullut kirjoitettua, niin huomasin, että välttämättä en enää ihan ole kaikki niin kuin pysty sitoutumaan, ja tuli aika lailla uudestaan niin kuin lyriikat sitten kirjoitettua useampaakin biisiin. No sitten, jos mainitte nyt niistä uusista biisistä, niin toinen on nimeltään Joel Work, kertoo tuosta Neon Skysta, mutta jos mä tästä Demon Dopamine-biisistä kerron, niin kappalehan kertoo tämmöisestä ikään kuin nykyajan ilmiöstä, että me ollaan kaikki tämmöisiä dopamiininarkkeja. Ja se voi olla, on se sitten sosiaalinen media tai huomio tai päihteet tai mikä tahansa, niin ehkä sitä on niin kuin aika paljon nähnyt ympärillään ja ihan niin kuin itsekin joutunut asian kanssa kamppailemaan, niin siitä tuli se idea, ja se taisi olla, kun otin studiossa ihan nauhoittamassa muuten vaan niin kuin jotakin biisiä, niin silloin tuli joku semmoinen ensimmäinen sointukierto ja melodia siitä, ja sitten todettiin, että tämähän on oikeasti tosi hyvä, ja pitäisikö tästä tehdä vielä biisiä. Sitten se päätyi levylle, ja se on oikeastaan, kun meillä on, niin kuin, me tykätään totta kai tämmöistä raskaasta musiikista, mutta sitten on myöskin itse tykkään ihan älyttömästi ihan niin kuin tämmöistä niin kuin elektronisesta niin kuin EDM-musasta, niin siihen on sitten haettu vähän semmoista vivahdetta myöskin, että ehkä sitä voi jonkinlaista Aviciin kuuntelua niin kuin ehkä kuulla siitä biisistä. Ja se on kyllä aika kova biisi. Se olisi ollut aika kova tuonne Euroviisuihin meidän mielestä, mutta en tiedä. Ehkä joskus sitä voisi käyttää ainakin semmoisenkin. Kyllä. Itse asiassa mulla on hiukan tarkennusta tähän äskeiseen tarinaan, mikä liittyy sitten taas tähän toiseen meidän uuteen biisiin, tämä Neon Sky. Niin se oikeastaan meni silleen, että Tarmo jossain vaiheessa laittoi mulle viestiä. Meillä oli yksi säkeistö, mitä oltiin pyöritelty, että nyt pitäisi kertsi tehdä. Ja sitten me sovittiin, että okei, me kirjoitetaan molemmat siihen kertsi ja katsotaan, mitä syntyy. Ja sehän meni sitten silleen, että Neon Sky-biisiin jäi tämä mun tekemä kertsi ja sitten se sun tekemä kertsi päätyi tuohon Demon Dopamiin. Oikeasti, miten mä muistan. Kyllä. Hyvä myöntää haastattelusta tämmöisen, mutta näin muuten jo itse asiassa olikin. Mut se oli, se oli hedelmällinen sessio, oikein hyvä. Oh. Ja siinä oli ihan hyvä vielä just semmoinen niin kuin, tavallaan, kun oli sovittu kaikki studioajat ja okei, tämä nyt saadaan tässä purkkiin, niin oli vähän semmoinen niin kiire. Niin nyt silleen, että okei, tohon päivämäärän mennessä niin pitää olla niin kuin kertsit vaihtoehdot olemassa, että semmoinen sopivalla paineella niin kuin väännettiin sitten Joelin kanssa niitä. Oliko sinulla siitä Neon Sky-biisistä tarinaa?
Se oli oikeastaan silloin, kun mä sen kertsin sit kirjoitin, niin se oli vähän semmoinen, niin mä en ihan hirveästi ajatellut, mitä mä sitten lauloin siihen päälle. Ja siitä tuli sitten nämä Neon Skyn kertsin lyriikat oikeastaan, tuli ihan sitä kautta. Ja sitten me lähdettiin siitä niin kuin rakentaa sitä biisin tarinaa muuten siihen ympärille, että se on tällainen bilebiisi, johon sitten kietoutuu tämmöinen parisuhdedraama, että ei mulla oikeastaan siitä sen kummempaa ole. Joo, ehkä se just se, että siinä, miten se nyt meneekään, Neon Sky, Shining Lights, Chameleons, Congregating Lights, niin se on tavallaan tommoinen Egg Flogs. Niin siinä on tuli aika vahva semmoinen niin kuin kuva siitä, että okei, tämmöinen kesä niin kuin bileet, tiedätkö, että on vähän hämärtyvä ilta ja sitten siinä on niin kuin jengiä, on semmoisessa ulkoilma jossakin snacksipöydässä ja siellä on juotavaa ja kaikkea muuta ja semmoista näin, niin se oli aika semmoinen, tuli heti semmoinen fiilis, että sinne menee niin kuin pariskunta siis silleen, että kaikki on niin kuin oikeasti tosi huonosti. Mutta sitten pidät sitä kulissia siinä edessä ja yrität vielä niinku näyttää ikään kuin ulospäin, että kaikki olisi hyvin, vaikka asiat ei todellakaan ole hyvin. Ja aika dramaattisesti se biisi sitten päättyykin, että parihan eroo sitten siinä lopuksi ja toteaa, että vedetään nyt viimeinen tanssi vielä tässä yhdessä. Nyt kun olette päässyt takaisin tekemisen makuun, niin mitkä asiat on muuttunut ehkä eniten sitten? Joo, siis meillähän alkuperäisiä jäseniä on oikeastaan Tarmo. Ja mäkin olin silloin reilu 10 vuotta sitten, niin mä olin keikkakitaristina. Ja silloin kun Tarmo sitten kyseli, että lähdekö mukaan uudestaan, niin mun ei hirveästi tarvinnut sitä miettiä, mielellään lähdin mukaan, mutta mullahan oli silloin alunperin ajatuksena, että okei, tämä alkuperäinen kitaristi totta kai tulee mukaan myös. Ja sitten siinä kävikin silleen, että kaveri ei sitten lähtenytkään, ei sopinut elämäntilanteeseen ja muuten, niin koko kitarointivastuu sitten jäi mulle. Ja siinä muutaman päivän joudun nieleskelemään ja miettiä, että hei, mitäs tässä nyt oikein tapahtui, mutta tosi tyytyväinen, että lähdin mukaan, että on kaikki meni niin kuin tosi mahtavasti studiossa ja muuten, mutta okei, nyt jos puhutaan niin kuin biisinkirjoituksesta, niin Tarmo voi varmaan siihen paneutua, mutta tosiaan meillä on niin kuin basisti ja rumpali on niin kuin uusia myös, että siihen nähden, että toi kokoonpano on ihan oikeasti nyt mennyt ihan uusiksi siihen vaan nähden. Vaikka mulla täällä englitaustalla onkin, niin kyllä se soittelu niin kuin liittyy tuohon niin kuin biisintekoon, että mä oon halunnut itse luopua kitarasta, että voisi keskittyä siihen lauluun niin kuin sitten täysin. Ja siinähän justiin sovituksellisesti kuitenkin aika paljon niin kuin niitä elementtejä niissä meidän biiseissä on, niin kuin Joel on tehnyt siinä niin kuin hyvän duunin, että se on niin kuin sovittanut ne silleen, että meillä on tietysti taustanauhoissa ehkä jotakin niin kuin synaa tämmöistä taustajuttua, mutta sitten, että niin kuin pärjätään yhdellä kitaralla. Ja liveenhän se tuo sinänsä niin kuin selkeyttä sitten kyllä, että kun on se niin kuin yksi kitara ja niin kuin sitten osittain taustanauhalta tulee tiettyjä niin kuin ehkä elementtejä siihen mukaan. Muuten sitten niin meille on tuo niin kuin live-energia ollut aina tosi tärkeä juttu, että mä aikanaan niin kuin ammensin just semmoisista niin kuin ehkä sitä pomppuheviä tuli silloin kuunneltua, katsottua, missä niin kuin niijattiin ihan hulluna. Ja jotenkin niin kuin mä oon arvostanut semmoisia bändejä, jotka vetää sen liven niin kuin tosi intensiivisesti ja energisesti. Niin siitä on kyllä haluttu pitää kiinni. Se, että taipuuko enää tässä iässä niin mahtaviin suorituksiin, niin on sitten ehkä oma lukunsa, mutta että se on ehkä se juttu. Biisin kirjoituksesta se ei kyllä muuttunut miksikään, eli mulla se niin kuin lähtee yleensä siitä, että mä oon vaikka koiran kanssa lenkillä ja mulla rupeaa
mä rupean niin kuin ihan aktiivisesti, että okei, nyt mä rupean säveltämään ja mulle tulee joku melodia päähän, sitten mä kännykällä nauhoitan sen ja kuinka, riippuen kuinka pitkä se lenkki on, niin mulla on aika saattanut hahmottua se tavallaan se biisi, niin kuin ne elementit, mitä siinä on, ja sitten sen jälkeen niin kuin jätän riittäviä muistijälkiä kännykkää ja sitten niin kuin tämmöisessä miniatyyrikotistudiossa sitten demottelen niistä versioon ja näin edespäin. Joeli, kun on myöskin biisiä nyt uusia tehnyt, niin voit kertoa sitten omasta prosessistasi. No joo, mun biisiä nyt on vähemmän ehkä frailin käyttöön tullut, mutta mulla on vähän kaoottisempi biisin kirjoitusprosessi ylipäätään, että se ei välttämättä ole ihan niin suunnitelmallista, että mä yleensä mullakin joku juttu saattaa tulla mieleen, tai paljon kun soitan kitaraa, niin joku riffi-idea ja muuta, ja sitten sen ympärille lähden rakentaa, että toisin kuin Tarmolla tuntuu, mitä me nyt ollaan keskusteltu itse asiassa tästä biisin kirjoituksesta, niin sulla on hyvin tämmöinen järjestelmällinen tapa tehdä se asia ja tavoitteellinen, että mulla se on ehkä enemmän tämmöinen intuitiivinen prosessi ylipäätään. Joo, sanoittekin, että nyt ehkä ollaan vähän erilaisella ajatuksella liikkeellä kuin silloin 20 vuotta sitten, mutta millaisia niin kuin tavoitteita te olette asettanut tällä uudella tulemiselle? Me jossakin kohtaa taidettiin silloin aluksi niin kuin silloin kesällä 2001 oli, että tehdään levy ja tehdään muutama keikka. Ja sitten tämän voi tyyliin haudata ja onpa nyt tämäkin tullut nyt sitten vielä koitettua, mutta nyt kyllähän sitä vaan sitten innostuu ihan niin kuin pikkulapsi jouluaattona näistä jutuista. Ja toki meillä on omat niin kuin ammattiuramme jokaisella, on perheet ja niin kuin niiden mukaan tietysti pitää mitoittaa asioita, mutta kyllä me halutaan tästä nyt niin kuin muotoilisi. Kyllä me halutaan olla niin kuin silleen noteerattu ja meillä olisi semmoinen oma kuulijakunta, mitä on jo saatukin ja vanhoja kuuntelijoita totta kai on olemassa, mutta että haluttaisiin päästä tekemään hyviä keikkoja. Ja kyllä mä ajattelin, että vielä pari levyä olisi kyllä tosi mahtava tehdä. Sitten, kyllä. Jos nyt jotakin merkittävää tulisi eteen, missä pitäisi sitten vähän valita vaikka, että ottaako jotakin sapattivapaata vai hyppääkö täysin johonkin, niin ollaan avoimia sille, mutta tietysti niin kuin realisteja ollaan, mutta että kyllä tämä niin aikaa vievää on nytkin jo, että Et siinä mielessä, kun asiaa haluaa tehdä hyvin. Onko Joeli lisättävä? Kyllä just näin, että tavallaan varmaan niin kuin nykyään on osaa suhtautua ehkä realistisemmin ja niin kuin, miten sitä sanoisi, niin kuin itseään kohtaan vähän armahtavammin näihin hommiin, että vaikka niin kuin tosi paljon tykätään ja ollaan niin kuin innostuttu tästä hommasta ja tavoitteita on, mutta pyritään pitää kuitenkin jalat maassa sen suhteen, mutta toki tehdään niin paljon duunia tämän eteen, kun koetaan, että se vaatii. Ja kyllä niin kun, nyt kun ollaan tosiaan tähän panostettu ja nähty, että niin kun pöhinää alkaa olemaan, niin kyllähän se aina palkitsee ja niin kun rohkaisee jatkaa eteenpäin.